Ihan sateen suojassakin täällä Markisit alhaalla, vaikka ei sadakaan, niin näkee noita hyviä startteja, miten joukkueet piiskaavat omaa Dragon kanoottiaan tässä lähdössä. Kaupungintalopuolisella radalla Care Component Oy. Joukkueet ovat siirtymässä lähtölinjalle ja tietä lähettäjä, ole hyvä. Kiitoksia. Care Component eteenpäin. Merikraakkos odottelee paikallaan. Care eteenpäin. Care eteenpäin. Care eteenpäin. Molemmat hiljaa eteenpäin. Edelleen eteenpäin. Edelleen eteenpäin. Care pysäyttää. Merikraakkos pysäyttää. Valmiit, veto! Näin ensimetrit ottaneet Merikratos ja Care Component. Merikratos lastensuojelu punaisessa mainoksi paikalla Nimikon Dragonissa on ottanut vahvemman startin. Merikratoksen rumpali piiskaamaan joukkuetta.